J'ai envie de dire que j'ai beaucoup de chance. C'est tout. L'objectif d'Ensemble de Génération, c'est le logement gratuit ou économique pour les jeunes, les étudiants, en échange de présence ou de services au domicile des personnes âgées. Tämä autoprojekti on ollut täällä Huolikoululla hyvin mielenkiintoinen. Vanhoilla ihmisillä on hyvin paljon annettavaa nuorille, jos vaan saadaan kontaktit toimimaan. Että nuoret lähestyy vanhoja ja vanhemmat rohkeasti nuoria. Seniorityössä TV-sarja on kokoelma henkilötarinoita suomalaisista, jotka ovat syystä tai toisesta päättäneet jatkaa työuraansa. Ja kirjava ja itse uskon, että kokeneilla työuraa jatkavilla työntekijöillä on paljon annettavaa maamme taloudelle. Meidän mielestä on tärkeää, että siellä työyhteisössä on eri-ikäisiä ihmisiä. Että siellä on nuoria, keski-ikäisiä ja ikääntyneitä. Että se ikärakenne on niin kuin tasainen. Ja jokainen ikäryhmä voi niin kuin antaa toisilleen niin kuin jotain tärkeitä asioita. Kaikki on tehty. Paras jagu. On työt tehty, on õpitud, on sporti tehtud, on teadust tehtud. Ei oskagi rohkem öelda, et oleks võinud veel midagi rohkemat teha või võib-olla ainult paremini teha. Jamen, grundlæggende så det, der går igen imellem de forskellige tematikker, det er jo, at vi fokuserer på nogle områder, hvor at generationerne trækker sig længere væk fra hinanden. Det var det, som vores åbningshistorie handlede om. Og så samtidig, altså det vi vel så gerne ville, det var det der med at se, når vi skiller os mere og mere fra hinanden og deler os op på alder. Hvad betyder det så for kontrakten mellem generationerne, som jo stadigvæk? Så vi startede vores længst muligt i eget liv med vores vision om aktive og ressourcestærke borgere i 2008. Det betyder, at borgeren er medbestemmende om, jamen, hvad er det, der skal ske i mit liv. Man kan faktisk sige, at de bliver selvbestemmende i eget liv, og dermed også øger deres livskvalitet.